Mä olen Eveliina Korpela, Metropolia ammattikorkeakoulun suomen kielen ja viestinnän opettaja ja kerron tässä alustuksessa, miten meillä on yhdistetty suomen kielen opintoja englanninkieliseen tutkinto-ohjelmaan. Mun esitykseni koostuu tällaisesta sisällöstä. Ensin mä kuvaan teille vähän meidän lähtötilannetta ja haasteita. Sitten mä esittelen kielen oppimispolun, joka me luotiin vastaamaan näihin haasteisiin. Sen jälkeen mä kerron siitä, miten kieliopintoja aikataulutettiin, miten ne sisällytettiin opintosuunnitelmaan ja sitten mä jaan vähän hyviä käytänteitä. Kielihops eli henkilökohtainen kielen opiskelusuunnitelma ja kieliharjoittelu. Ja kun te katsotte tätä luentoa, niin te voitte samalla peilata vähän sitä tilannetta teidän omaan korkeakouluun ja miettiä, mitä asioita te voitte ehkä ottaa käyttöön. Sopisiko samanlaiset ratkaisut teidän tutkintoihin tai voisitteko ottaa jotain palasia vähän kevyemmin käyttöön siellä teidän omassa tutkinnossa? Korkeakoulut on erilaisia, tutkinnot on erilaisia, ne ammatit ja työt, joihin opiskelijat valmistuu, on erilaisia, minkä vuoksi samanlaiset ratkaisut ei sovi kaikille, mutta jotain hyötyä ja inspiroita ja ideaa näistä voi olla. Mä esittelen teille meidän Degree Program in Social Services englanninkielistä tutkinto-ohjelmaa ja sitä, miten suomen kielen oppimispolku on sijoitettu tähän tutkintoon. Me jouduttiin reilu 2 vuotta sitten sellaiseen tilanteeseen, että me ei enää saatu laittaa meidän tutkinto-ohjelmalle suomen kielen taitotasovaatimusta. Aiemmin meillä oli tutkinnossa B1-kielitaitovaatimus, mutta nyt haluttiin vähän semmoista diversiteettiä opiskelijoihin, haluttiin saada sinne EUn ulkopuoleltakin opiskelijoita, ja se lähtökielitaitovaatimus poistettiin. Ja tämä aiheutti meille sellaisen haasteen, että mitä tehdä, jos opiskelijoilla ei ole sitä suomen kielen taitoa siinä opintojen alussa, mutta heidän pitäisi kuitenkin ensimmäisen vuoden lopussa lähteä työharjoitteluun Suomessa. Ja englanninkielisiä harjoittelupaikkoja ei varmasti riitä kaikille. Ryhmän kielitaitotaso on heterogeeninen. Me tiedettiin aiempien kokemusten perusteella, että tähän tutkintoon hakee myös suomenkielisiä opiskelijoita tai niitä opiskelijoita, jotka on asunut Suomessa pitkään, joilla on jo kohtalainen kielitaitotaso. Ja sitten nyt hakee myös niitä, joilla ei ole ennestään ollenkaan suomen kielen taitoa. Haasteena oli, miten opiskelijat selviää harjoitteluista, jos he ei osaa suomea. Ja me pohdittiin myös sitä, miten opiskelijat ylipäänsä kotoutuu Suomeen ja viihtyy Suomessa, jos he puhuu vain englantia. Että voiko Suomeen kotoutua englanniksi? Ja ehkä se ainakin ammattikorkeakouluissa tärkein kysymys, että miten opiskelijat työllistyy Suomeen opintojen jälkeen. Ja nämä oli isoja asioita ja me todettiin, että meidän täytyy tehdä aika isoja muutoksiakin, jotta me voidaan vastata näihin haasteisiin. Meidän ratkaisuna oli yksilöllinen kielipolku, jonka tarkoitus olisi valmistaa opiskelijoita tästä heterogeenisestä kielitaustasta riippumatta monikieliseen työelämään. Mä esittelen tätä kielipolkua kohta vielä tarkemmin. Kielipolun tarkoituksena on antaa suomea toisena kielenä puhuville opiskelijoille peruskielitaito, eli vähintään se B1-kielitaito. Me tiedetään, että se ei tule riittämään sosiaali- ja terveysalan ammateissa, mutta ainakin se antaa opiskelijoille valmiudet hankkia työelämässä vaadittava kielitaito työssä. Etenkin jos he onnistuvat pääsemään sellaiseen työyhteisöön, joka osaa toimia kielitietoisesti, joka osaa tukea sitä opiskelijan työssä kielen oppimista. Mutta sekin me tiedetään, että jotta kieltä voisi oppia työelämässä, niin siihen tarvitaan se peruskielitaitotaso. Mutta me haluttiin tässä kielipolussa ottaa huomioon myös ne opiskelijat, jotka osaa suomen kieltä hyvin, joilla on se suomen kielen taito.
Ja heille me mietittiin sitten, että me halutaan antaa tällä kielipolulla työkaluja kielitietoiseen ohjaukseen, selkokielen käyttöön, siihen, että he voi toimia näissä opinnoissa kieltä oppivan opiskelukaverinsa tukena. Kielipolku vaatii korkeakoulultakin paljon. Me saatiin Metropoliasta suunnittelu- ja toteutusresursseja, kun me oltiin siinä tilanteessa, että tutkinto tulee muuttumaan, koska tutkintoon tulevat opiskelijat tulee olemaan lähtötaidoiltaan erilaisia. Se vaatii myös opetussuunnitelmaan muutoksen. Kielikurssit on laitettava näkyviin opetussuunnitelmaan, mutta koska kielikurssit ei yksistään riitä, niin siinä opetussuunnitelmassa täytyy olla näkyvissä myös se, miten kielenopetusta integroidaan muihin opintojaksoihin. Se integrointihan ei tapahdu automaattisesti, vaan sitä täytyy suunnitella ja sille täytyy resurssoida aikaa. Se, mikä tässä kielipolussa on oikeastaan sellainen uusi juttu, on se, että opintojaksolla voi olla erilaisia kielitaitotavoitteita erilaisille opiskelijoille. Yleensähän opetussuunnitelmat rakennetaan siitä näkökulmasta, että jokaisella opintojaksolla on samat tavoitteet kaikille opiskelijoille, mutta tässä meidän näkökulmassa me ajatellaan, että yhdenvertaisuus ei tarkoita sitä, että kaikilla on samanlaiset tavoitteet, vaan yhdenvertaisuus tarkoittaa sitä, että me otetaan huomioon opiskelijoiden erilaiset lähtötasot ja rakennetaan ne tavoitteetkin sitten sen mukaan, minkälainen se opiskelijan lähtötaso on. Tästäkin mä näytän kohta esimerkin. Sitten me haluttiin, että opiskelijoilla olisi mahdollisuus valita kielikurssi lähtökielitaitotasonsa perusteella, ja se vaatii korkeakoulujen välistä yhteistyötä, että me voidaan ristiin opiskella ja valita niitä eri tasoisia kielikursseja eri korkeakouluista. Tutkinnoltakin tämä vaatii paljon. Metropoliassa me saatiin tähän suunnitteluun ja käytäntöjen miettimiseen tukea Tokasasta, toiminnallisesti kaksikielinen sairaanhoitajakoulutushankkeesta, jossa oli mietitty sitä, että miten suomen kieltä ujutetaan mukaan englanninkieliseen tutkintoon. Degree Program in Social Services oli siitä ihanteellinen paikka lähteä toteuttamaan tätä kielipolkua, että meidän koko tutkinto oli mukana kielipolun suunnittelussa. Meidän sosiaalialan opettajat oli innostuneita siitä, miten sitä suomen kieltä saataisiin mukaan myös englanninkielisiin opintoihin. Me ollaan kehitetty erilaisia kielitietoisia käytänteitä. Meillä on syksyllä aloittanut siis ensimmäinen ryhmä ja meillä on jo englanninkielisillä luennoilla tietynlaiset aloitukset suomeksi, huomenta, mitä kuuluu, onko joku poissa. Ja sitten meillä on rutiininomaisissa muissakin tilanteissa, kun lähdetään tauolle. Nyt pidetään tauko 10 minuuttia, hakekaa kahvia. Ja kun opiskelijat tavallaan tunnistaa nämä tilanteet, niin he myös, ja näitä fraaseja on käyty opiskelijoiden kanssa läpi, niin he myös jotenkin oivaltaa sen, että me ei olla englanninkielisessä kuplassa, vaan siellä kuplassa on aina tällaisia positiivisia säröjä, joista se suomen kieli tunkee mukaan. Ja me pidetään jotenkin sitä suomen kieltä läsnä ja tuodaan esiin sitä, miten sen vähäisenkin suomen kielen voi ottaa käyttöön. Mutta nämä kielitietoisten käytänteiden suunnittelu, se miten englanninkielisillä kursseilla jokainen opettaja miettii muutamat keskeiset käsitteet, jotka kertoo suomeksi, miten englanninkielisillä kursseilla tehdään näkyväksi myös opiskelijoiden omia kielitaitoja, ensikieliä ja käydään läpi sitä, mitä nämä käsitteet olisi heidän omilla kielillään ja minkälaisia merkityseroja on vaikka educare, kasvatus, uppfostra, upbringing, että minkälaisia semmoisia merkitysvivahteita näillä on ja minkälaisia näkökulmia nämä eri kielet tuo näihin käsitteisiin. Tämä on ollut tosi kiinnostavaa ja meidän opettajat on ollut innostuneita tällaisesta kielitietoisesta lähestymistavasta, jossa jotenkin se kielen vaikutus siihen oppimiseen tehdään näkyväksi ja jossa
tuodaan esiin rohkeasti sitä suomen kieltä myös niihin englanninkielisiin opintoihin ja englanninkielisille luennoille. Sitten mä esittelen kielenopppimispolun, eli sen tilanteen, että kun opiskelija tulee ihan nolla suomen kielitaitotasolla opiskelemaan, että mitä sen 3,5 vuoden aikana hänelle täytyy tarjota. Ja tästä nyt voitte miettiä, että mikä voisi toimia teidän omassa korkeakoulussa. Yksilöllinen kielenoppimispolku vaatii ehdottomasti tehokasta ohjausta. Jos opiskelijoilla on kaikilla vähän eri kielikurssit tulossa siihen, vähän erilaisia haasteita ja tavoitteita, niin se vaatii, että me tehdään yksilöllinen kielihops. Ohjeet kielihopsin tekemiseen löytyy Kieliboostin sivuilta. Sieltä löytyy tosi tarkat mallit siihen, miten tätä voidaan tehdä. Metropoliassa tätä on tehty sosiaali- ja terveysalan tutkinnoissa ja myös meidän tutoropettajat on tehnyt näitä kielihopseja. Eli tämän voi tehdä, vaikka ei olisi kielenopettajataustaa. Sitten on opintoihin sisältyvät kieliopinnot. Meillä niitä tulee nyt 20 opintopistettä. Kohta mä näytän, miten ne sijoittuu siihen tutkintoon. Aika monissa tutkinnoissa on valinnaisia opintoja, joihin näitä voi sijoittaa. Meillä on lähdetty myös aika tarkkaan miettimään, että mitkä opinnot on sellaisia, joita kieltä oppivat opiskelijat vois korvata kielikursseilla. Mitkä opinnot taas on sellaisia, joita ei missään nimessä voi korvata. Varsinkin sosiaali- ja terveysalalla on tosi tiukat säännöt siitä, että mitä opintoja siinä tutkinnossa täytyy olla, jotta sitten voi saada Valviralta hyväksynnän sille tutkinnolleen. Sitten meillä on vapaasti valittavia kieliopintoja ja tässä just tarvitaan sitä korkeakoulujen välistä yhteistyötä. Ja osa vapaasti valittavista kieliopinnoista tulisi tutkinnon ulkopuolelle, että sitä ei voida kaikkia opiskelijoita velvoittaa näitä ottamaan. Se, mikä on aika uutta ja ehkä poikkeuksellista tässä meidän kielenoppimispolussa on, että meidän tutkinnossa ei ole enää pelkästään työharjoitteluja, vaan me muutettiin nimet. Se on työ- ja kieliharjoittelu, work placement and language internship. Ja näillä opintojaksoilla on nyt erilaisia tavoitteita sen mukaan, mikä on se opiskelijan lähtökielitaso. Ja tämä on aika poikkeuksellista, että näin tehdään. Mä näytän tästäkin esimerkkiä ja voitte miettiä, että voisiko joku tällainen toteutus toimia myös teidän korkeakoulussa. Sitten meillä on muuta kielitukea. Meillä pyörii keskustelukerhot ja kieliklinikat ja meillä on kielikummitoimintaa, niin että se kielen opiskelu ei tapahdu vain kielikursseilla, vaan myös luokan ulkopuolella. Kannustetaan opiskelijoita käyttämään suomea. Tältä näyttäisi nyt sellaisen opiskelijan kielipolku, joka aloittaa sosiaalialan opinnot nollakielitaitotasolla. Ensimmäisenä vuonna hän tekee Suomi 1 ja Suomi 2 ja lähtee ensimmäisen vuoden lopussa kieliharjoitteluun kielimentorin kanssa, eli suomen kieltä osaavan opiskelijan kanssa. Ja hänellä on erilaiset tavoitteet kuin tällä kielimentorilla. Toisena vuonna hän tekee Suomi 3. Suomi 4 tulee tutkinnon ulkopuolelta, eli se on vapaaehtoinen, se ei mahdu niihin opintoihin, mutta sitä me lämpimästi suositellaan, jotta se kielitaito ei unohdu, ettei sinne jää mitään semmoisia parin kuukauden taukoja, jolloin sitä kieltä ei opiskellakaan. Kolmantena vuonna opiskelijalla on sitten edistyneempien kielikursseja, puhutaan suomea, asiantuntijatyön suomi. Ja meillä on myös monikielinen innovaatioprojektiopintokurssi, jossa yhdistetään suomea ja englantia. Eli ryhmässä voi toimia opiskelijoita sekä suomeksi että englanniksi ja jotenkin kannustetaan siihen passiivisen suomen kielen oppimiseen. Jyväskylän yliopistossa näitä monikielisiä kursseja on toteutettu ja ne on ollut tosi inspiroivia. Että toivottavasti tällainen toimintamalli leviää laajemminkin. Ja 4. vuonna on sitten asiantuntijatyön suomi. Tavoitteena oli, että opiskelijalla olisi se B1-kielitaito ja hän pääsisi työ- ja kieliharjoitteluun.
mahdollisesti jo ensimmäistä kertaa ilman sitä kielituutoria. Jos opiskelija, ja sitten tässä on vielä nämä mainokset, mitä me tällä hetkellä jaetaan kampuksella, mainostetaan keskustelukerhoja ja näitä kieliklinikoita. Sitten opiskelija, jolla on jo A1, A2 kielitaitotaso, niin hän ei ota sitä Suomi 1 tai Suomi 2, vaan valitsee ensimmäisenä vuonna sitten jo Suomi 3 tai Suomi 4, ja toisena vuonna hän voi sitten ottaa taas edistyneempien kursseja ja kolmantena vuonna myös, ja kielitaito on sitten 4. vuonna jo kehittynyt ehkä jopa sinne B2-tasolle. Sitten opiskelija, joka tulee sillä B1, B2-tasolla, niin hän voi sitten opiskella jo ensimmäisenä vuonna asiantuntijatyön suomea, osallistua harjoitteluun vapaaehtois- ja kansalaistoiminnan ympäristössä, joihin nämä opiskelijat, jotka silloin opiskelee suomea, niin ei osallistu. Eli tämä harjoittelu vapaaehtois- ja kansalaistoiminnan ympäristössä on esimerkiksi yksi sellainen kurssi, josta me mietittiin, että mieluummin laitetaan opiskelijat sitten suomen kielen kurssille, kuin harjoittelemaan ympäristöihin sillä hyvin matalalla kielitaidolla. Jos tulee B1 tai B2-tasolla, niin sinne opintoihin mahtuu myös näitä valinnaisia opintojaksoja. Meillä on 4. vuonna esimerkiksi yksi 5 opintopisteen valinnainen opintojakso heille. Ja sitten vielä viimeisenä kielipolku ottaa huomioon siis myös suomea jo taitavasti puhuvat, ja tämä kuvio osoittaa, että mitä nämä meidän suomenkieliset tai suomea taitavasti puhuvat opiskelijat tekee sillä välin, kun muut on kielikursseilla. Eli heillä on se harjoittelu, ja sitten heillä on kielitietoinen ja yhdenvertainen ohjaaminen, opintojakso, jolla me valmennetaan heitä nyt tällaisiksi kielimentoreiksi. Sitten he opiskelevat ruotsia, mitä meidän kansainvälisten opiskelijoiden ei tarvitse tehdä, ja sitten heillä on näitä valinnaisia opintoja. Eli tällaisella paletilla me ikään kuin saadaan eri kielitaitotasoille niitä kielikursseja mahtumaan myös sinne OPSiin. Mä toivon, että tulevaisuudessa suomen kieli nähtäisi laajemmin kuin vaan, että suomen kieltä opitaan tietyillä kielikursseilla, että vaan suomen kieli otettaisiin mukaan myös niihin englanninkielisiin luentoihin. Suomen kieli olisi vahvasti mukana harjoitteluissa, meillä olisi keskustelukerhoja, kielikahviloita, meillä tehtäisiin kielisopimuksia ja kannustettaisiin opiskelijoita myös siihen itsenäiseen kielen opiskeluun ja kielen käyttämiseen myös suomen kielen kurssien ulkopuolella. Sitten mä haluan muutaman esimerkin tästä kielihopsista kertoa. Eli kielihopsin tarkoitus on herätellä opiskelijan motivaatiota. Ja sieltä kielihops-lomakkeesta löytyy tosi hyviä kysymyksiä, joiden avulla tutor-opettaja voi keskustella opiskelijan kanssa hänen kielen oppimisstrategioistaan ja siitä, miten hän oppii kieltä parhaiten, minkälaisia tavoitteita hänellä on kielen opiskeluun. Ja siinä ikään kuin heitetään sitä vastuuta opiskelijalle itselleen ja herätellään sitä innostusta ja motivaatiota, että hän haluaa ottaa sen suomen kielen haltuun. Ja tässä on vielä esimerkkejä. Eli tässä kielihopsissa opiskelijan ei itse tarvitse vastata, että minkälaisia opiskelustrategioita käytät, vaan me ikään kuin annetaan myös vinkkejä ja ideoita siitä, miten kieltä voi opiskella, että he voi tästä valita, että minkälainen kielen opiskelu tuntuisi itselle mielekkäältä ja hyvältä. Sitten kieliharjoittelusta. Eli kieliharjoittelussa me haluttiin tehdä näkyväksi ne suomen kielen tavoitteet sinne OPSiin. Suomen kielen opiskelijat on mukana opiskelijamentoreina, eli pariharjoittelijoina mennään, ja ketään ei laiteta ihan kylmiltään, vaan näitä meidän kielimentoreitakin valmennetaan tähän työskentelyyn. Tässä on nyt esimerkki siitä, mitä A1-tasoinen kielenoppija voi siellä työ- ja kieliharjoittelussa opiskella, minkälaisia tavoitteita hänellä voi olla.
tarkkailijan rooli, tunnistaa viestintärooleja, viestinnän tavoitteita, eli me herätellään opiskelijaa huomaamaan, että viestintä on muutakin kuin kieltä. Siinä voi hyödyntää kielen ulkoisia vihjeitä, nonverbaalia viestintää. Osaa poimia puheenvirrasta usein toistuvia sanoja, siis opettelee kuuntelemaan suomea, tunnistamaan niitä tuttuja sanoja ja rakenteita ja osallistuu keskusteluun lyhyissä ja rutiininomaisissa tilanteissa. Ja näitä me ikään kuin harjoitellaan jo niillä englanninkielisillä luennoilla, johon on ujutettu niihin muutamiin kohtiin niitä suomenkielisiä tervehdyksiä ja kysymyksiä ja toivotuksia. Suomenkielisen opiskelijan kielitavoitteet taas keskittyy tähän selkokielen käyttöön ja siihen, miten osaa ohjata kielitietoisesti, miten osaa itsenäisesti toimia kielenoppijan tukena, miten tunnistaa niitä potentiaalisesti haastavia tilanteita, miten osaa ennakoida niitä mahdollisia väärinymmärryksiä tai hankalia tilanteita. Eli jos me halutaan suomen kieltä lisätä tai kotimaisia kieliä lisätä meidän KV-tutkinnoissa ja englanninkielisissä tutkinnoissa, niin me tarvitaan koko korkeakouluyhteisön tuki siihen. Me tarvitaan enemmän tällaisia joustavia monikielisiä käytänteitä, missä suomea, englantia, ruotsia voidaan sekoittaa. Me tarvitaan rinnakkaiskielisiä käytänteitä, missä englannin kielen rinnalle voidaan ottaa vähän selkokielisiä ilmauksia, varsinkin siinä alkuvaiheessa. Me tarvitaan suopeutta, positiivista asennetta, jotta sen kehittyvän kielitaidon uskaltaa ottaa käyttöön. Esimerkiksi meidän orientoivissa opinnoissa meidän opiskelijoiden kanssa me ollaan nyt käyty läpi sitä, miten virheet ja väärinymmärrykset on tärkeä osa oppimista ja niitä ei tarvitse pelätä, vaan ne on olennainen osa. Niitä ei voi välttää, vaan ne kuuluu siihen matkaan, kun opitaan uusi kieli. Lukekaa lisää Kieliboostin sivuilta. Siellä saatte työkaluja ja vinkkejä siihen, että miten tämä kaikki voisi sitten käytännössä toteutua, tämä suomen kielen yhdistäminen tutkintoihin.